kommentit täällä, hyvät herrat? Ei huono, hyvä reagointi heti. Siellä se oli laukaus, siinä kuitenkin tuli teknisesti erittäin hyvin. Sai ylä koko yläroppaan ja käänsi erittäin hyvin. Ja tämä toinen maali on ihan tuommoinen maalisylkiä maali, että... Oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Nimenomaan, joo. Ja se oli hyvä. McFadden huomasi, että tässä oli tulossa sinne hiilityneestä ja tehdä itse oman juttu. Heti vaisto ja sitten, joo, se on maalitekijä maali. Hyvä torjunta, maalivahdilta. Ja niin kuin Forssanen kirjakin sanoo, niin vielä yksi maali ja se tulee tässä. Oho, täydellinen hattutemppu. Vasuri, pää ja oikea jalka.